Oho! Saman tien pitää olla noin. Mistä toki oot? Lentokentällä. Lentokentällä. Noniin. Lentokentällä. Ai, ne ampuu vieläkin. Ne on vieläkin. Myös mun perässä on poliisit. Niin onkin. 2. Mun perässä on poliisi. Niin jos sun perässä, niin myös munkin perässä. Totta kai. Juha, mistä oot? Täällä mä Eikö se oon. mene oikeassa kelanossa sillä lailla, että jos jonkun kaverin perään tulee poliisi, niin tulee sun? No joo, mutta... Sanasta yllätys yhtäkkiä, ja sulla on poliisit perässä. Ei se hai. Leave it to the creepy Uncle Lester. Voi jumalauta. Mitä? Vittu. Miksi sä teit sen? Ajotiksä se? No mä teen taas legendaarisesti. Aivan päin. Älä törmää! Sytytit varmuuden vuoksi palamaankin tuon karikopoppi. No varuuksia. Mä en näe mitään. Voi. Jaha. Tää kone nyt ei tykännyt, se otti vähän osumaa vielä. Räjähdin. Tää niinku puolet tästä koneesta niinku sammuu. Mulle tuli 3 poliisia perään. Mitä tässä tapahtuu? Nyt tää sammuu lopunkin. Ei käynnistyykö vielä? Jos mä nyt koitan pelastaa itten. No mä oon täällä taas valvottua. No niin, Varttukin pääsi tänne. Älä ammu. Tuu kyytiin. Ei kun mä varuuksia heittän digibombeja sun koneeseen. Tuu kyytiin. Kato, sain palkinnon Bounty Hunter, sitten sain uusia tatuointeja ja sitten rankin jostain. Ole hyvä. Tapoit Juhan. Niin, kiitos. Tehdään se... Mikä... Jaha, mitä katkee? Tuu. Hei, tää ei mennä väärinpäin. Mitä? Tää ei mene sinne niinku tiedät ylös alasin ollenkaan niinku mä oisin ajatellut. Hei Venä mä tuun sun sisälle. Se... Silleen niinku. Mene vähän eteenpäin tuonne. No ei nyt saa taas ajatella aina. No, on ehkä vähän väsy. Onko se nyt auki? This is the real one. Mä uskon. Jääkö tulemaan päähän? Oh yeah. Taselle. Tää jäi niinku oikeesti soimaan päähän. Vitsi. Mikä jää päähän? Mä en tiedä mikä biisi toi on, mutta jäi päähän. Se Rhythm of the Night. Joku vissiin oikein niinku kuuluisikin biisi. Ai Koronan biisi. Mikä? Koronan Rhythm of the Night. Niin, se. Mä luulisin, että tää on River of the Nile. Ja sä kuolit ja... Apua, mitä vippua? Hyvän näköinen mun kuva. Apua, mitä se kone menee pyöriin tuossa maassa vieläkin. Se niinku pyörähti silleen, mut sit se ei lopettanutkaan, se vaan niinku jatkoi sitä kiehtimistä. Ei oo kiva. Ei se oo Rhythm näin. Häh? Kunhan laulet sinä. Jätkö radiosta? Oh yeah. Peliradiosta. Joo. Jos mä... Oh yeah! Ei ollut vielä.
Tuonne tuli uusi kone tuonne hangariin, mutta se on ne vanhaan romukki vielä, se uusikin räjähti saman tien. Ei sitten. Mä olisin halunnut. Mitä? Mikä? Mikä? Tää? Mikä? No ei. Tuu tänne sanoo. Tuu tänne sanoo. En ammu! No. No damn. Mikä varmaan taas justi. Oho! Jännän näköinen tehtävä. Joo, tuli karttaan tuolle kivoja täppiä. Mä hain auto, ihan sama mitä pitää tehdä. Sä tappaa nuo kaikki tyypit. Mitä sitten? Mä hain auto. Onko toi Jarttu sun auto toi musta? Oh. Mikä toi on? Onko tässä tuolla ainakin? Se on Celsiori. Se on nyt se. Mistä sä sen löysit? No vittu, parki. Vau! Täältä näkee. Oho. Mitä helvettiä, Joona? Oi. No niin oikein nyt taas siellä Mikkoa. Tää on aika hyvä tehtävä. Miten ois drive-by? Eikä mä meen. Se on hyvä, kun saa olla hihaton paita päälle, ettei tarvii olla pakkastakkia ja... Silleen. Oi jessus. Ai. Mulla on siis soundappi päällä. Mulla ei ku boksee. Suojeluvaroitus. Tää paskaa mun noin kauan. Ei jumalauta. Paskapeli. Sanoit noin aamullakin. No niin sano. Noniin. Mä oisin sitä halunnutkaan. Eikö niin joo, se oli se tehtäväauto. Ei tokikaan, ei se oli vaan ihan... Oli vain auto. No pitäisikö mun niin ottaa... Ota sä se tehtävä, niin mä homman itselleni auton sillä aikaa. Ai vittu! Tää ei oikein taas suju. No, onks sä vähän huono? Kuinka vaikeeta on saada itsellensä auto? Ja mennä. No niin, ja nyt sitten se on poliiseilla se mun auto. Häh? Justiin niinku Laguna Sex. Ihan samanlainen. Niinku samat maisemat ja... Tää on likepänä Gran Turismoa nyt, kun on identtinen. Vittu. Tai no, äänenpainotimia kostaa aseisiin. No joo. Eikö sillä saa stealthia lisää? Joo, ja niin, että ei huomata, että tapat. Tai niinku se, ketä sä tapat, ei huomaa. Eli periaatteessa takapäin. Se on vaan hyvin hankalaa. Takapäin on vähän hankalaa kyllä. Niin on. Ainakaan sille ettei huomaa. Joo. Niin. Kyllä. Oho. Saa käyttää, mutta ei oo pakko hei. Niin kello on noin paljon, että ollaan matkalla esimerkiksi huudella täällä. Häh? Kello onkin jo noin paljon, ettei vissi aina hirveästi huudella täällä. No huuda vaan. Eikö nekin huuda? Niin, no naapurikin tulee kiljuu ja rummut kaikkia seiniä ja lattia. Niin.
Noniin. Kyllä. Noniin. Nee, mä sain levelin. Meni varmaan 7 tonnia ehkä panoksia tuohon. No melkein. Mä täytin 5 tonnilla. Mitä me tehdään täällä pellolla? En mä tiedä. Tää on hyvä peltoalue. Hei, kattelkaa nyt joku tehtävä äkkiä. No. Jaha, kyyti. On nopea auto. Mulla on parempi täällä. Muahan. No, ei sitten. No niin, menkää nyt hakemaan. Tuu kyti. En, kun mä menen nyt omalla autolla sit. No mä sanoin Artulle. Ei kun mä tapaan näitä tyyppejä täällä. Mihin se on se? Asun tuolla. Pois tää. No minä menen. Vittu etes kauas jo. No niin. No se lähti siinä heti alussa menemään. No mutta jos joku rekka on, niin ei sit on noin vielä mennä. Se on kuorma-auto. Ai no sitten. C-kortilla ajettava vaan. Fuck the low big. No vetää täällä kun raketti menee. Törmäilee omiin täällä sillä oikein vauhdilla. Missä sille puolelle? Tehdään sä... Sanon nyt. Fast and Furious ryöstö. Noin. Nyt pysäytä se. Häh? Ota nyt se jo siitä äkkiä. Tuu. Ei kiirettä, ei kiirettä. Jumalauta, kuolemme. Mikä nää? Vittu! Ei tässä taas tuu yhtään mitään. Mikä vittu? Onko se Joona hengissä vielä niinku? No en ole. Haloo? Joo, ei saada puhuttua silloin. Arttu! Vittu, jätkäs tuli kummatkin. No hyvä kuulostaa, kun me kuullaan sen, että ei kuule meitä. Noin. Hyvin tyylikkäästi. Siihen vaan. Nyt Joona ulos sieltä. Siihen mä jäin. Niin, en taas niin. Meni niinku raketti. Hyvä nyt se sai kiinni tuolla supernäytäntöllä. Ja nyt ei tule mihinkään, kaikki menee oikein. Nyt sen ajaa väärää paikkaa. Se on Arttu. Ajaa mistä se haluaa. No ei meillä niin vaikea tehtävä olla. Ei. Helppo se on kun pysyy hengissä. Niin. Noin 9 tonnia. Ei näy kyllä oikein mennyt nappiin tää tehtävä, myönnettäkö? Tutun turpon vihellyksen kuulen. Äänellään se mielen koheltaa. Joo.